Iltaa vaan taas kaikille. Mä oon taas täällä höpöttämässä. Nyt mä kerron tarinan vähän tuolta kauempaa menneisyydestä. Eli mä oon ollut silloin varmaan jotain 4. luokalla tai jotain siinä paikkeilla, kun tää homma tapahtui. Ja sen tapahtumapaikka on itse asiassa tossa naapurissa. Eli tossa naapurissa leikkimässä. Meitä oli kakaroita siinä useampi. Sori, jos mä heilun tässä, mutta mä en tiedä mikä mulla nyt on. Pitää heilua tässä. Noin, vei. Me siinä leikittiin ja sitten päätettiin yhden kaverin pikkuveli. Ja tää itse asiassa tämä samainen herra on tuttu jo siitä mun eiliseltä videolta, joka liittyi siihen juhannussäätöhommaan, mitä täällä tapahtui. Tai itse asiassa ne molemmat veljekset tietysti siinä, niin ne asui silloin tuossa naapurissa kaverin alakerrassa. Ja no, siinä oli leikkimökki siinä pihassa ja en mä muista mitenkä se kaikki alkoi, mutta se oli kumminkin, että me tukittiin se sinne, tää nuorempi veljeksistä sinne leikkimökkiin. Meitä oli siinä muutama tyyppi ja sitten jostain kumman syystä me haluttiin pitää sitä siellä leikkimökyssä, me ei päästy sitä pois sieltä. Ja sitten loppujen lopuksi me avattiin se ovi, niin mäkin yritin sitä vääntää nenästä ottaa kiinni ja tollasta, niin siitä se suuttui vielä kovempaan. Silloin se tuntui, että se oli pelottava tilanne, se lähti jahtaamaan meitä kirveenkaan ympäriinsä, että me paettiin loppujen lopuksi tuolla nyt matalat kalliot, niin me mentiin sinne asti, juostiin karkuun, kun se juoksi kirveenkaan meidän perässä. Se oli sen näköinen, että se olisi voinut vaikka lyödäkin sillä kirveellä. Mutta eipä mulla sitten tässä, mä voin joskus katsoa, jos mä näytän vähän noita tapahtumapaikkoja, mutta sinne talon pihaan mä nyt en voi enää mennä, kun siellä on jo uudet asukkaat ja se on muuttunut se paikka niin paljon, että mä en viitti kenenkään yksityispihoilla kuvailla, mutta käydään katsomassa, jos mä joskus tässä käyn siellä kallioilla kääntymässä. Mutta ei kai tässä sitten, tää oli taas vähän tämmönen lyhyempi story. No, muistakaa tsekata ja tykätä ja kommentoida ja tilata, jos haluatte lisää. Mä yritän tehdä nyt. Tässä alkuun voi tulla vähän tiuhempaa näitä videoita, mutta no joo, tässä kaikki tällä kertaa. Iltaa vaan taas kaikille. Mä oon taas täällä höpöttämässä. Nyt mä kerron tarinan vähän tuolta kauempaa menneisyydestä. Eli mä oon ollut silloin varmaan jotain 4. luokalla tai jotain siinä paikkeilla, kun tää homma tapahtui. Ja sen tapahtumapaikka on itse asiassa tuossa naapurissa. Eli tuossa naapurissa leikkimässä. Meitä oli kakaroita siinä useampi. Sori, jos mä heilun tässä, mutta mä en tiedä mikä mulla nyt on. Pitää heilua tässä. Noin, vei. Me siinä leikittiin ja sitten päätettiin yhden kaverin pikkuveli. Ja tää itse asiassa tämä samainen herra on tuttu jo siitä mun eiliseltä videolta, joka liittyi siihen juhannussäätöhommaan, mitä täällä tapahtui. Tai itse asiassa ne molemmat veljekset tietysti siinä, niin ne asui silloin tuossa naapurissa kaverin alakerrassa ja no, siinä oli leikkimökki siinä pihassa ja en mä muista mitenkä se kaikki alkoi, mutta se oli kumminkin, että me tukittiin se sinne, tää nuorempi veljeksistä sinne leikkimökkiin. Meitä oli siinä muutama tyyppi ja sitten jostain kumman syystä me haluttiin pitää sitä siellä leikkimökyssä, me ei päästy sitä pois sieltä. Ja sitten loppujen lopuksi me avattiin se ovi, niin mäkin yritin sitä vääntää nenästä ottaa kiinni ja tollasta, niin siitä se suuttui vielä kovempaan.
Silloin se tuntui, että se oli pelottava tilanne. Se lähti jahtaamaan meitä kirveenkaan ympäriinsä. Että me paettiin loppujen lopuksi tuolla nyt matalat kalliot, niin me mentiin sinne asti. Juostiin karkuun, kun se juoksi kirveenkaan meidän perässä. Se oli sen näköinen, että se olisi voinut vaikka lyödäkin sillä kirveellä. Mutta eipä mulla sitten tässä... Mä voin joskus katsoa, jos mä näytän vähän noita tapahtumapaikkoja, mutta sinne talon pihaan mä nyt en voi enää mennä, kun siellä on jo uudet asukkaat ja se on muuttunut se paikka niin paljon, että mä viittikkenenkään yksityispihoilla kuvailla, mutta käydään katsomassa, jos mä joskus tässä käyn siellä kallioilla kääntymässä. Mutta ei kai tässä sitten, tää oli taas vähän tämmönen lyhyempi story. No, muistakaa tsekata ja tykätä ja kommentoida ja tilata, jos haluatte lisää. Mä yritän tehdä nyt. Tässä alkuun voi tulla vähän tiuhempaa näitä videoita, mutta... No joo, tässä kaikki tällä kertaa.